Kulta, kun me ollaan oltu nyt kohta 8 vuotta yhdessä. 10. 10. Ja mä rakastan sua. Mä haluan olla sun kanssa aina. Niin mä oon miettinyt, että pitäisikö meidän koittaa avata meidän suhdetta. Mitä? Mut ihan vähän vaan. Mä en tunne ketään, jolla avoinsuhde oikeasti toimisi. Ai sä tunnet moniakin, kella on ollut avoinsuhde. No okei, en tunne ketään. Mä oon päättänyt, että mennään sinne saareen ja tehdään semmonen parisuhteen riippuuttaus. Että Mikki saatan niinku pois systeemistään. Me mennään sinne, molemmat panee jonkun kanssa ja sitten me aloitetaan puhtaalta pöydältä. Toi on sairaan ajatus parisuhteesta, mitä mä oon ikinä kuullut. Hei, oota. Entä jos sä rakastut johonkin toiseen ja sitten haluatkin erota? Rakkaus. Mä sovittiin. Ei rakkautta, pelkkää seksiä. Lähet sä kahville? Teidän kahta ihmistä voi rakastaa samaan aikaan. Ei rakkaus lopu siihen, että sä rakastut johonkin toiseen. Kyllä mäkin ihastuin ihan helvetisti yhteen ihmiseen, mutta mä tein niin kuin pitkässä suhteessa pitää tehdä. Mä laitoin tunteet pussiin ja pussin kiinni. Onko tää sittenkään hirveän hyvä idea?